Mikäs sun nimi on? Vilma. Kuinka vanha sä olet? 5. Mikäs jääkiekossa on parasta? Luistelemista. Miten sä päätyisit tänne pelaamaan? Halusit itse tulla vai? Mä halusin vaan yhtäkkiä alkaa jääkiekkoilun. Ketä teistä on kaikista paras? Minä. Moikka, mikäs sun nimi on? Oskari. Kuinka vanha sä olet? 5. Mikäs jääkiekossa on kaikista paras? Pelaaminen. Niin sä oot nyt Jäkiseskarissa, niin mitäs te ootte tänään tehnyt? Pelannut jäällä ja pelannut jalkapalloa jäällä. Mimmos se oli? Rivaa. Olisiko mieluummin pitänyt kiekko? Ai mitä? Olisiko mieluummin ollut kiekko kuin jalkapallo? Ei kun olis mieluummin ollut jengettiin. Muistaaksä sä, miksi sä aloitit jääkiekko? Koska mä halusin.